jos elää riittävän vanhaksi, pääsee näkemään, kun kaikista omista sankareista tulee jonkin näköisiä pahiksia. Joskus sinä muutut itse omaksi pahikseksi tai jotain muuta vastaavaa. Esimerkiksi itse vähän huvittuneisuudella muistelin tässä, kun ala-asteella minulla oli kauheasti töitä semmoisen projektin kanssa, että minä askartelin, että onko kolmion kulmien summa todella 180. Käytin siihen hirvittävän paljon aikaa ja mulle syntyi semmoinen kakkulapio, mikä oli semmoinen, että sä saat kolme kulmaa ja sit sä taivutat niitä ja sit tulee semmoinen kakkulapio. Ja se oli semmoinen, että mä ajattelin, että tässä on jotain ja sit mä vaan päädyin lopulta sen tulokseen, että ei saa rakennettua semmoista kolmiota, jonka kulmat olisi yli 180 astetta sen takia, että sun täytyy tehdä sellaisia kaaria, että sä saat ne kolme sitten yhteen niin, että niistä kulmista tulee jotain muuta. Mun tapauksessa mä yritin aikaan saada 90 asteen kulmia enemmän kuin kaksi ja että siitä tulee kolmia. Ja tää oli tämmönen yritelmä, joka tietysti oli suhteellisen naurettava, mutta jälkeenpäin ajatellen periaatteessa mä olisin ymmärtänyt epäeukleidista geometriaa ja siihen liittyvää tämmöistä niin sanottua ulottuvuuslisää, missä voidaan käyristää juttuja, niin periaatteessa siellä se kakkumalli toimii. Ja siitä huolimatta mä nykyään katson sitä mun entistä minään ja katson, että onpa siinä ihan vitun tyhmä jätkä. Samalla lailla sitten on tietysti käynyt näitä mun lukioaikaisia väkerryksiä kohtaan. Löysin yhden semmoisen yritelmän, kun yritin katsoa, että miten Olbersin paradoksi ratkaistaan, ja mä löysin siihen semmoisen geometrisen ratkaisun, joka oli muuten hyvä, mutta se ei huomioinut äärettöntä määrää tähtiä äärettömässä avaruudessa, mikä on suhteellisen relevanttia, kun ruvetaan miettimään, että minkä takia taivas ei ole yhtä kirkas kuin tähden pinta. Mutta kaikkea ei voi saada, joskus täytyy sekoilla nuorempana vanhempana sitä oppia, myöskin muutoksia tapahtuu. Tietysti no sit poliittisessa mielessähän sitä nyt on käynyt jatkuvasti sillä lailla, että ne, jotka tekee ensin vallankumouksen, niin on seuraavassa porukassa sitten hirmuhallitsoimissa giljotiineineen esimerkiksi Ranskan vallankumouksessa. Ja tämä on semmoinen toisenlainen viesti, mikä on tietysti hyvä aina muistuttaa. Mutta joskus kun sinä seuraat jotain, jotka ovat sinun sankareita, niin niille saattaa tapahtua asioita. Ja tässä tapauksessa en sano, että jos seuraan riittävän pitkän aikaa jotain tiedeviestiä, että hän välttämättä muuttuisi minun vihollisekseni, mutta selkeästi on ainakin nähtävissä, että heidän sisältöönsä tulee vaikutuksia. Ja tässä sitten yksi tärkeimmistä vaikutuksista on kaupallistuminen, jota itse asiassa en pidä läpeensä pahana asiana, mutta on vaan edgympää sanoa niin, että kun seuraa tiedeviestiä, niin jossain vaiheessa huomaat, että se seuraat ylipitkiä mainoksia tai jotain. Ja tämä asia nousi mulle mieleen ihan relevantissa yhteydessä, eli semmoinen minun arvostamani tiedekanava Smart Every Day teki sen pienen videon autenttisuudesta, ja siinä käsiteltiin sitten kokemusten hankkimista ja dokumentaatiota ja sitä sitten, että millä lailla rakennetaan ja uudistetaan tiloja jonkun tällaisen vallitsevan normiston mukaiseksi. Ja hän itse ottaa kantaa esimerkiksi sen, että hän on jossain määrin ollut altis muuttamaan videoittensa pituuksia ja muita vastaavia yksityiskohtia siltä pohjalta, että mitä algoritmi palkitsee. Mutta tämmöiset helposti johtavat siihen, että hän luopuu omasta autenttisuudestaan, hän ei enää tuota omanlaistaan sisältöä ja hän haluaa sen vuoksi vähän taistella tätä vastaan. Eli hän huomauttaa, että tämmöisiä piirteitä on, ne vaikuttaa hänen sisältöönsä. Hänelle on myös käynyt niin, että hän on seurannut sitä algoritmia ja tämä algoritmi ei ole läpeensä paha asia, mutta että kaikkea ei kannata ruveta tekemään sen algoritmin ehdoilla. Hän tässä selkeästi asettaa itselleen vähän rajoja, että mihin hän menee. Varmasti sen takia, että Smarter Every Day pystyisi kyllä kaupallistamaan kanavansa hyvinkin tehokkaasti, että sehän on ihan mahtavaa kontenttia, mitä se tuottaa. Ja tämä on hyvä muistutus, koska on olemassa semmoinen kanava kuin Veritasium, joka on myöskin semmoinen, että on itse asiassa respektannut kovastikin sitä sen kanavan tekijää, että hänellä on ollut tällaisia pedagogisella otteella tehtyjä videoita, ja tämä Veritasiumin Möller, hän on sitten vierailu kaiken näköisissä elokuvissa ja televisio-ohjelmissa ja muissa vastaavissa, että hän näkyy ainakin siinä Vilnai Science Guyn ilmastonmuutosjutussa, mikä oli Netflixissä ja muuta, että hän on semmoinen
sanotaanko mediaankin tunkeutunut hahmo. Ja tämä on hirveän hauskaa, että kun me mietitään sitä vanhaa Veritasiumia, sitä Veritasiumia, jolla silloin ei vielä ollut partaa, niin sehän teki sasi erilaisia fysiikkakokeita, joita sun piti arvailla kotona. Nyt se on muokannut nämä siihen, että se ei enää pudottele jotain kettinkejä, jossa on paino toisessa päässä tai jotain. Ja se on luopunut tästä. Sen sijaan se tekee sen sillä lailla, että se laittaa sen kettingin ja sen painon valehtelematta johonkin helikopteriin. Et se on mennyt siihen, että Veritasiumin kanava käytännössä haihyppää koko ajan. Ja toinen asia, mitä se on tehnyt, niin on se, että todella vaikeaa on nähdä, että missä vaiheessa sponsoroitu sisältö alkaa ja sponsoroitu sisältö loppuu. Ja tässä mielessä hän on esimerkiksi tuottanut semmoisen Hilsen-videon, joka on ihan oikeasti hyvää edutainmenttiä, eli se on viihdyttävä. Siinä kerrotaan Hilsestä relevantteja faktoja, jotka on tieteellisesti valideja. Siinä ei ole asiavirheitä, mutta siitä huolimatta se on kovempi Head and Shoulders -mainos kuin Evolution elokuva. Mikä on aivan uskomatonta. Ja tämä Tom Nicholson on tehnyt tästä Veritasiumin videontekotavasta tämmöisen oman moitteensa, missä hän juuri meneekin siihen, että Veritasium on tavallaan myynyt sielunsa näille hänen sponsoreilleen, ja hän käyttää jopa siinä semmoista termiä kuin propaganda. Ymmärrän kyllä Tom Nicholasin pointin, eli hän ihan oikein on ymmärtänyt sen, että kun Veritasium tekee videon, niin hän menee johonkin paikkaan, jossa on jonkun alan erikoisosaajia, joilla on yritystoimintaa tämän ympärillä, ja sitten hän kertoo siitä tekniikasta, mutta ei käytännössä moiti sitä tekniikkaa, mitä hän on arvioimassa. Ja tässä vaiheessa täytyy miettiä, että onko tämä Veritasium niin kuin bottom gear vai mikä se on, että se on lähestynyt tämmöisiä teknisiä tuulilasityyppisiä teknisiä mittauksia, joita arvostan kyllä myös, ja ne on tärkeitä, ja ne voi olla faktuaalisia, ne voi olla tiedotuksellisesti merkityksellisiä. Mutta science it is not. Ja tämä on sitten hirveän mielenkiintoinen, koska tämä Veritasium on kaikista voimakkaiten mennyt varmaan näistä tiedekanavista siihen, että se hyppää haita ja hankkii niin sanottuja rahakkaita sponsoreita. Eli hän on mennyt sille linjalle, minne Smarter Everyday ei ole yhtä voimakkaasti mennyt. Sitten tietysti muutkin kanavat on tehnyt kaiken näköisiä. Eli esimerkiksi Viisous oli hauska kanava, seurasin sitä tosi paljon, varsinkin silloin, kun sitä sisältöä tuli aika usein. Viisousillahan on se, että sen kanavan suosion myötä niin se brändsäytyi semmoisia alakanavia, jotka ei ole mua ainakaan jaksanut kiinnostaa. Ja se varsinainen Michael Stevens content, mikä mua kiinnostaa, niin se on hämmentävän paljon leluvideoita, eli se yrittää saada niille Curiosity Boxille ostajia. Ja ne on käytännössä lelulaatikoita, jossa on tämmöisiä pieniä tiedeleluja. Ja sit se leikkii niillä leluilla, ja se on sitä kautta onnistunut monetarisoimaan itsensä, että siinä kanava on muuttunut hyvin voimakkaasti semmoista, että se ei enää opeta asioita, vaan se myy sitä sen omaa Curiosity-boksia, jossa on joka kuukausi semmoinen oma, ja sit sä pystyt semmoisilla ihmeellisillä kestotilausvempeleillä hammaamaan itsellesi hemmetin kalliita yllätyslaatikoita. Ja sit se saa rakenneltua sinne kaikkia ihmeellisiä esineitä. Ja se on tavallaan se sen juttu, että se rakentaa ja ostaa niitä lisäesineitä, joita hän sitten jälleen myy voitolla itselleen. Ja tämähän on käytännössä leluvideo. Se on vähän niin kuin se setä, joka tekee niitä hirveän herttaisia leluesittelyvideoita. Oikein viihdyttävä, tiedettä ole se ei. Tosin, sit kun Viisoosilta tulee video sille ehkä kerran vuodessa, se on omintakeisinta kontenttia ikinä. Ja mä en ole varmaan ikinä törmännyt yhtä hyvin käsiteltyyn aineistoon kysymyksestä, onko tuolia olemassa. Ja se onnistuu jotenkin olemaan vielä niin kuin viihdyttävä. Elikkä Michael Stevens on oikeasti hauska. Ja mä melkein sanoisin näin, että Michael Stevens on ensisijaisesti koomikko, ja vasta sen jälkeen toissijaisesti hän on ollut tämmöinen polyglotti, joka on kiinnostunut vähän kaikenlaisista jutuista. Ja se kokonaisuus toimii hämmentävän hyvin, ja hänhän on kaiken näköisiä omia televisiokanavia ja muitakin rakennellut tässä aikansa kuluksi. Mutta mun mielestä on aika erikoista tavalla, että hän on mennyt tämmöisen lelumyyjän rooliin aika voimakkaasti. Ja se ero siitä ajoista, kun hän teki niinku kunnon ski-edutaimenttia, niin on
aika huima. Minusta onkin aika jännää nähdä Veritasium ja Viisoosin tämmöinen yhteistyövideo satunnaisuudesta. Koska silloin ne oli vielä Tiedekanava ja ne molemmat oli tavallaan jakamassa tällaista yhteistä rakkautta tieteeseen semmoisella hämärällä tavalla. Ja sitten tavallaan kumpikin on lähtenyt tästä eri teille. Ja ne tiet on ollut todella erilaiset. Et Veritasium on tosiaan käytännössä myynyt sielunsa markkinavoimille ja Viisoos on päättänyt, että minä voin olla ne markkinavoimat. Ja sitten tietysti edutainmentissa voi tapahtua muutakin. Et jos me esimerkiksi otetaan tämä Simon Whistler, joka tekee tämmöistä Today I Found Out-kanava. Tämä Factboyhan on semmoinen, että käytännössä se, mitä se on nyt alkanut tekemään, niin on se, että hän tekee noin 80% YouTubesta tai jotain. Eli se palkkaa jotain mun tyyppisiä ihmisiä, jotka siis etsii tietoa ja kirjoittaa lyhyitä esitelmiä. Se lukee niitä ja sitten sillä on niinku miljoona pientä kanavaa ja sen koko elämä menee käytännössä siihen, että hän ei onnistunut oikein luomaan semmoista, että hänellä hirveästi on mainostajia tai muuta. Että hän luo sen ihan vaan sillä, että sillä on katsojia. Ja sitten ne katsojat, jotka seuraa sen yhtä kanavaa, niin todennäköisesti seuraa ehkä yhtä, kahta tai ehkä jopa kolmea sen muuta kanavaa. Kukaan ei pysty seuraamaan niitä kaikkia, koska se käytännössä tuottaa hemmetimmoisen määrän sisältöä. Ja sitten jos ruvetaan katsomaan, että mitä Simon Whistler on tehnyt näin niin kuin aiheiden kannalta, niin jos hänellä on tällainen Today I Found Outin tyylinen kanava, missä on käytännössä vähän kaikkea, niin ne aiheet on polemisoitunut. Ja sitten jos me ruvetaan miettimään, että minkälaisia ne aiheet on, josta hänen uudet kanavansa syntyy, niin ne on sitten mallin true crime ja ihmeellisiä mysteereitä ja kaikkea muuta tällaista. Eli ne on myöskin polarisoitunut ja polemisoitunut. Eli koska hän joutuu tavallaan nojaamaan äärimmäisen vahvasti siihen, että hän saa niitä katsojia. Ja se on se hänen leipänsä, että hänellä on niitä ihmisiä, jotka seuraa sitä sen kontenttia sen sijaan, että ne ostaisi sen lelulaatikkoa tai olisi antamassa rahaa sen sponssille, joka sitten sponssaa sitä, että hei, sä haluat tehdä meistä videon. Se joutuu iskeä suoraan sillä sisällöllä. Ja silloin tietysti aiheet valikoituu semmosiksi, että niille löytyy niin sanotusti katsojia ja se käsittelytapa muuttuu myöskin, sanotaanko, huomattavasti kevyemmäksi. Et jos me nyt katsotaan Factboyn videohistoriaa, niin sehän on muuttunut koko ajan laid back. Ja ne aiheet on hyvinkin kepesiä. Kyllähän ne on silleen periaatteessa hyvin tutkittu, mutta se niin kuin näkyy, että hän ei enää tavallaan etsi tietoja tämmöisistä uusista asioista, mistä sinä et koskaan ole kuullutkaan, mikä oli se, mistä se Today I Found Out lähti. Että sä et koskaan niin kuin tiennyt mitä ihmettä. Tommonen juttu on, joku tekee siitä pitkän videon, joka on hyvin tutkittu ja hyvin perusteltu. Mitä hemmettiä? Se oli kaunista. Nyt se on mennyt siihen, että hai, kaikki on kirjoittanut tästä aiheesta jotain, katsotaan miten se on sen tehnyt. Sitten sä katsot silleen, että joo, siinä on taustatyö tehty ihan kunnolla. Ja that's it. Se ei ole niin kuin silleen häikäisevää. Mutta no, ehkä tämä on kuitenkin hyvä, koska jokaisesta meistä voi tulla pieni Lindy Page. Lindy Pagella on omintakeista sisältöä, jota tulee aika harvoin, mutta se on yleensä tosi hyvin taustatutkittua. Ja se kaveri pystyy esittämään niin kuin tunnin esitelmiä. Käytännössä siellä ei ole näitä jump-katteja, mitä mulla on niin kuin malliin 10 sekunnin välein, jos mä joudun editoimaan. Et siellä ei ole semmoista ihmeellistä tauon pitämistä, mitä mulla on. Mä en tiedä, miten se sen tekee. Ne on tosi luontevia ja ne saattaa olla jostain ihmeellisistä käsiasennoista, mitä käytetään jossain akateemisessa viestinnässä. Se kaveri tarttuu ihan ihmeellisiin aiheisiin, mutta sitten mietitään, että millä se niin kuin käytännössä rahoittaa itsensä, niin ne on tämmöisiä vähän scamilt haistavia juttuja. Että silloin on ollut esimerkiksi se sarjakuvakirja, mikä silloin on ollut Hannibalista. Sitten Hannibalin sotaretkestä niiden norsujen kanssa. Mä en muista, kuinka monta vuotta sitten silloin oli se projekti, kun se siihen keräsi ne rahat. Että silloin oli periaatteessa semmoinen projekti, mihin se keräsi rahat. Ja sitten sitä lopputulosta saa odottaa niin kuin Da Vincin maalausten valmistumista. Ja sitten sä et oikein niin kuin tiedä, että onko se etu vai haitta, koska Lindy Page on Lindy Page. Mutta no, mitäpä mä oon tässä sanomassa, että mäkin on sanotaan sisällöllisesti politisoitunut. Täytyy muistaa, että silloin kun mä aloittelin nämä jutut jossain siellä blogiaikana, niin mähän tein periaatteessa filosofiaa silloin, kun mä käsittelin myös kreationismia, niin mä käsittelin nimenomaan sitä, niiden argumentteja ja muita tällaisia. Jos seuraa mun juttuja, niin nehän on silleen politisoitunut aika voimakkaasti, ja mä käsittelen usein kreationismia enemmän sosiaalisena strategiana.
Eli se on siirtynyt huomattavasti pois siitä argumenttianalyysistä. Sen takia, että sä ehkä tiedostatkin, että jos sä vastustat pseudotiedettä, niin sä et voi vastustaa oikeastaan niitä ajatuksia, mitä ne esittää, vaan sun täytyy iskeä suoraan siihen strategiaan, mikä on ongelmallista, koska se strategia, mikä tekee kreationismista kannattavaa, on suosio, seuraajat ja kaikki muut asiat, mitä mä olen tässä ikään kuin sattumalta jauhannut tän jonkun 15 minuuttia 27 sekuntia. Miettikääpä sitä. Ja kun Today Found Out, Veritasium, Svante Every Day ja Viisos joutuu painimaan tämän kysymyksen kannalla, ja ne joutuu antaa jossain määrin periksi, niin jokainen meistä ymmärtää, minkä takia kreationismia on olemassa ja minkä takia sitä vastaan on niin vaikeaa taistella. Koska se pointti ei tavallaan ole niissä argumenteissa tai edes välttämättä siinä, että onko niissä niin paljon vikaa. Ja vaikka niissä on vikaa, niin se ei auta, koska se, mikä tekee siitä katsotun, on aiheen poleemisuus ja siihen liittyvä tällainen sosiopoliittinen peli. Ja jos sä haluat vaikuttaa siihen, että maailmassa on vähemmän pseudotiedettä, niin se joudut oikeasti tekemään jonkun Tom Nikolas-videon siitä, miten tiedeviestijät rahoittaa oman toimintansa. Ja tämä on myös vähän tämmöinen ongelmallinen juttu ihan senkin takia, että mä en halua todellakaan, että näissä tässä akateemisissa taidoissa mennään johonkin menneisyyteen, missä on tällainen artes liberaales vapaiden miesten taito, joka on sitä, että hei, me pystytään tekemään tämmöisiä juttuja sen takia, että me ollaan niin rikkaita, että meidän elintaso ei laske. Me voidaan kuluttaa meidän vapaa-aika ihan mihin me halutaan, kuten tieteelliseen tutkimukseen. Sen takia, että meidän elinkeino on jossain ihan muussa. Me ansaitaan se raha jotain muuta kautta. Ja tämähän on aika vaikea juttu, koska siis tavallaan tämmöinen vapaan miehen systeemi pitää liittää ehdottomasti kaikkeen akateemiseen. Eli käytännössä Smarter Every Day ei pitäisi joutua miettimään, että elänkö mä vai annaks mä periksi markkinavoimille ja rupeen epäautenttiseksi ja miten mä painin tämän rahan ja sen kanssa mitä mä haluan tehdä. Hän ei joutuisi tekemään sitä, jos olisi joku rahoitusmenetelmä, joka olisi tämmöinen artes liberaales. Mutta sehän vaatisi tietysti se, että Smarter Every Dayn kaveri olisi samperin rikas. Kun me katsotaan rikkaimpia kavereita, niin ne on jotain Amazonin omistajia. Ja nämä on vaikeita kysymyksiä, koska meillähän on isoja matemaattisia ongelmia esimerkiksi, sanotaan vaikka irrationaalilukuihin on. Että siellä on ollut semmoisia salaisuuksia renessanssi-Italiassa, kun matemaatikot on katoin joutunut kilpailemaan. Ja se, että ne on osannut jonkun matemaattisen tempun, jolla ne on ratkaissut jonkun matemaattisen ongelman, on ollut liikesalaisuus, jonka kautta ne on saanut etua, kun ne kilpailee erinäköistä matematiikkaa vaativista toimenpiteistä. Että tulee toimeksantoja erinäköisiin juttuihin, mihin tarvitaan matemaattista osaamista. Niin sulla pitää olla tämmöisiä liikesalaisuuksia. Ja sen takia on mennyt niin kuin malliin 60 vuotta ennen kuin joku kikkakutonen on saatu julkiseksi. Sen takia, että vasta siinä vaiheessa tämä kikkakutonen päätyi semmoisen kaverin haltuun, joka ei joutunut kilpailemaan, koska se oli hemmetin rikas jo valmiiksi. Ja tavallaan tämä on just se ongelma. Että jos meillä on tämmöinen taloudellinen juttu, niin se kiinnittää heti huomiot siihen, että mitä näkyy, onko aiheet yleisöä kiinnostavia, onko käsittelytapa tietynlainen, ja yhtäkkiä me huomataan, että siellä on niitä liikesalaisuuksia ja kikkakutosia, koska se ei tavallaan ole se, että kerrotko sä totuuden ja koko totuuden, vaan se on se, että millä sä saat sen sponsorin sponssaamaan sulle sen helikopterimatkan.